avaraluonto, osa yksi. Okei, avaraluonto, osa yksi. Tässä olemme, tulemme tällaisen Jämsänjärven kansallispuistoon. Nyt minä näytän teille, millainen tämä kansallispuisto todella on. Näytän kuvaan, mihin minä sen kuvaan? Erittäin harvinainen luonnon kappale, niitä ei löydy mistään muualta maailmassa. Siis on metsiä, joissa ei ole yhtään kantoa. Mutta meillä niitä on vaikka muille jakaa. Nyt tulemme tänne metsän siimeksen. Tuolla näkyy alkuasukkaiden luolia, mutta en mä vielä uskaltaa, että meidän tarkastellaan niitä, koska alkulaiset saattavat olla hyvin aggressiivisia. Kuljemme tätä polkua, joka viettää jyrkästi ylöspäin. Erittäin jyrkkä vuoristoinen mäki. Tässä on varmasti kiipeilysauvat, mutta emmeköhän me pärjää. Bumerangi! Tämä on alkuasukkaiden vanha bumerangi. Nyt minä näytän, mitä tämä oikea oppilas heitetään. Minne se menee eikä palaa koskaan? Eikä oikein spektakkelimaista. Mihin meidän pitää mennä? En tiedä. Tai siis eteenpäin. Eteenpäin, okei. Suora polku. Helppo eksyä. Kyllä. Sitten täällä on näitä kiveksiä ympäriinsä täällä. Että tuossa on yksi kives. Minä voisin tänne istumaan kiveksen. Näin. Nämä ovat semmoisen pienten ötyköiden kuin muurahaisten kotiin semmoisia pyhiinvaelluspaikkoja. Ne kaista rohkeammat otukset pystyvät pyhiinvaeltamaan tänne kiveksen päälle. Nyt minä valloin tänne kiveksen. Tämä on erittäin mielettävää historiallinen hetki. Olen valloittanut kiveksen! Apua, miten tätä pääsee pois? Meidän pitäisi kohta saapua semmoiselle ikiaikaiselle lammelle nimeltä Lämsän lampi. Jotkut sanoisivat sitä Ränsänjärveksi, mutta se on semmoisen pakanallinen nimitys, että tämä oikea nimi on Lämsänlampi. Tuossa näkyy olevan vanha alkuasukkaiden tähystystorni. Meidän pitää varmaan tuonne päin, jos me halutaan sinne lämmikalle päätyä. Ei tarvitse. Eikö? Okei. Kyllä minä tiedän, kun mä kävelen joka päivä. Onneksi meillä on kokenut kameramies. Minä olen ensimmäistä kertaa täällä kansallispuistossa. Kansallispuisto. Suuhyttysiä. Suuhyttysiä. Suhin. Se on hyttysen latinankielinen nimitys. Joo. Ryventää vähän tahtia, että ehdimme ennen päivän loppumista Lämsän lammelle. Täällä on erittäin vaikea kulkuista maastoa. Minä juuri mielisin tauttaa. Laittaa nilkkani. Mene. Okay. Mä otan kato sillä, että sä näet siellä. Sä haluat mennä nyt niin takaa. Se ei saa yllätä, jos me et haluat näillä. Mennä nyt nää samat mällätit. Siellä alkuasukat leikkaset on nyt pyöneet panon tulkia. Niinpä näkyy. On päivä alkuasukkaiden panoretken! Hei, mennään tosta tuolla polkua. Mhm, sitten me mennään aina. Nyt lähdemme alkuasukkaiden highwaylle. Tässä on alkuasukkaiden highway.
metsää pitkin he usein kulkevat mutisten outoja sanoja, joista kukaan ei ole mitään tietoa, että mitä he tarkoittavat, mutta... Ja nyt minulle tuli tekstiviesti minun kollegalta, niin kollegani sanoo moi. Se on salainen juttu. Se tarkoittaa, että hei. Vaara lähellä. Minä lähetän hänelle, että hello. Mikä tarkoittaa, että olen tilanteen tasalla. On se hyvä, että nämä kollegat pitävät yhteyttä. Ja tosiaan, minä olen Elvi Kuusankorva. Ja tässä meillä kameramiehenämme on Tiaru. Tiaru. Kyllä. Kollega laittoi taas viestiä. Kohta saatan hölmöillä. Tähän ei tarvitse vastata mitään. Se tarkoittaa sitä, että asia kuitti. Mikäs tuo on? Se elämää. Tää elämäntie. Tulemme elämäntielle. Tätä kulkevat ihmiset yleensä näkevät valon ja tulevat semmoiseksi henki-ihmisiksi ja oikeastaan ymmärtävät sitten kaikesta kaiken, kun ovat kulkeneet elämäntielle. Ja pian tuolla häämöttääkin se Lämsän lampi. Ja tuossa on meidän varjomme. Posataan varjolle. But first, let me take selfie. Ai niin, unohdin, että alkuosukkaat eivät tiedä tuosta biisistä, koska se on saatanan biisi. Saatana on luonut sen biisin! Okei, nyt menee yli täteelle. Ja mun loppu ääni. Laitakaa pois. Pistäpä. No niin. Nyt saavumme monen päivän vaelluksen jälkeen tänne Länsän lammelle. Alkuasukas heimot ovat jättäneet rauhaan ja olemme ehjänä yhtenä kappaleena täällä. Vaikka saamme vähän tuulista kiinni, että selvisimme tänne. Ja huomaankin, että täällä on käynnissä kesätulva. Tuo järvi tulvii yli. Rantaviiva ei näy, koska joku on käynyt kusemassa sinne. Sursan poikasia. Onko? On. Älä mene lähelle, niin mä saan ne videolle. Mä olin harvinaisen näin sursan poikasia. Ui, ne on niin söpöjä. Silloin emme osaa sanoa, ne on oikeasti ihan hirveän pelottavia. Niin joo. Kun ollaan tässä, niin ei ne mitään tee. Ottako mä en löyä niitä näihin kameraan? Mä oonko, että... Jos mulla oli ne... Ei kun niitä ei näy ollenkaan. Joo, ne menivät. Sorsan pohjat menivät piiloon meitä. He eivät siellä julkisuun. Kyllä mä niitä vähän saisin. Okei. Okay. Avara luonto jatkuu. Mä en enää muista, mikä mun nimi oli. Elgiolta. Mä olin Jota. Elmi. Joku Kuusankorva. Jusse. Ai siellä se meni se emo. Ai, menäkää uimaan. Menkää. Ei kun se taidettiin karkottaa sieltä joku toinen akka sorsa. Onko tää jotain leipää mukaan? Niin, ois voi. Onks toi sammakko? Ei, vaan se läpytteli siipiä. Kun on lintutieteilijälle lintosammakko. Häh? Mä tahan uimaan tonne. Mennään vähän tonne massa. Siellä on niillä varmaan pesä. Aams! Ja tätä on Soisan poikasta jauhaa. Joo. Tää video on niin lättä. Mitä? Tää video on niin lättä. Joo. On edelleenkin tämä trooppinen ilmasto. Mä otan uimaan tonne. Niin trooppinen, että kaulahuivi pitää olla. Nyt minä kokeilen Länsäjärven myrkyllistä vettä.
Ja se on lämmintä! Oho, niinpä onkin. Oh, mennään tänne huomenna uimaan. Jos on lämmintä. Koska... Mä huomenna pääsen, mutta... Niin. Mä varmaan huomenna teen jotakin myös. Joo. Joo. Sullakin on hyvä. Sä voit huomenna tehdä räntää. Räntää? Niin, joku sano. Ei varmaan tuu. Oletko varma? Melko varma. Ja taas me näemme täällä näitä kiveksiä. Niitä on iso rykelmä. Niin, sillä luontoäidillä on monta kivestä. Kyllä. Mitäs mun viisi silmää?